Moi, mä oon Hilda. Mä oon täällä Keravan juna-asemalla. Lähdetään käymään meidän lukiolla päin. Se on 5 minuutin matkan päässä täältä asemalta. No niin, nyt ollaankin jo perillä ja täällä mun kanssa on Veikko ja Martta. Kertokaa vähän, millaista opiskelu Keravan lukiossa on. No vähän erilaista peruskouluun verrattuna. Että lukiossa opiskellaan jaksoissa ja jokaisessa jaksossa on aina 6 ainetta. Että vähän enemmän työtä ja pitää sen takia pikkasen ottaa vastuuta myös omasta opiskelusta. Joo, ja tehtävät on silleen erilaisia ja opiskelutavat niin kuin peruskouluun verrattuna, että me ollaan aika paljon silleen käytävässä tekemässä. Joo. Ennen kuin mä menin lukioon, niin myös mietin, että tuleeko se olla liian vaikeaa tai miten sieltä tulee sitten pärjäämään. Ihan hyvin täällä lukiossa pärjää, että opettajat voi aina kysyä tukiopetusta ja sitten kaverit voi myös kysyä jeesiä ja apua kaikkiin tehtäviin. Sitten seuraavaksi kuullaan, mikä meidän lukiossa on parasta. Positiivinen ilmapiiri. Lyhyet koulupäivät. Koulu loppuu lähes aina 2:30. Kaverit. Avarat yhteiset tilat. Omat kaavit ja unisex-vessat. Mopoparkki koulun vieressä. Erilaiset tapahtumat. Kirjastoon on lyhyt matka. Asemalta kävelee tähän vaan jo 5 minuuttia. Ja hei, ei unohda karusellia, sekin on tässä ihan lähellä. Sinne kerkeehän sekä hyvin välitunneilla menemään ja sieltä just saa hyvää välipalaa esimerkiksi koulupäivään. Kirjastokin on myös ihan lähellä, se on tosi hyvä paikka niin kuin mennä vaikka opiskelemaan yksin tai jopa kavereiden kanssa. Joo, eli me opiskelijakunnan hallituksena järjestämme erilaisia tapahtumia, kuten pukeutumispäiviä ja pukeutumisviikkoja lukion opiskelijoiden iloksi tuomaan vaihtelevuutta normaaliin opiskeluarkeen. Tämän lisäksi me myös edustamme opiskelijoita lukion henkilöstön ja opettajien erilaisissa kokouksissa. Ja näin tuodaan siis opiskelijoiden näkemyksiä sitten esiin. Tämän lisäksi pidetään myös joka päivä tämmöistä kioskia täällä koulussa, josta jokainen opiskelija saa halutessaan käydä ostamassa karkkia tai limpparia tai muita tuotteita. Millaisia meidän koulupettajat on? No, ne on semmosia niinku asiantuntevia, että niinku osaa asiansa. Ne on myös tosi empaattisia ja ne ottaa kyllä huomioon meidän hyvinvoinnin. Joo, ja ne on aina valmiita auttaa. Jos mä en olisi mennyt lukioon, niin mä en olisi koskaan saanut tietää, millaista se on. Se vaan itse täytyy kokea. Aamuvalmennuksessa käy urheilijoita monipuolisesti eri lajeista. Meillä on joukkueurheilulajeista esimerkiksi jalkapalloilijoita, futsalin pelaajia ja yksilölajien puolelta sitten löytyy sulkapalloa, golfia, tennistä. Aamutreenit järjestetään 2 kertaa viikossa, keskiviikko ja perjantai-aamuisin. Tälle lukuvuodelle tehtiin semmoinen suunnitelma, että keskiviikkoaamut käytettiin voimaharjoitteluun ja sitten perjantaisin panostettiin enemmän tuohon alaraajojen nopeeseen voimantuottoon. Mun mielestä aamuvalmennuksessa tosi hienoa on se, että opiskelijat pääsee tapaamaan urheilijoita eri urheilulajeista ja pääsee näkemään, miten treenataan niiden omien lajirajojen ulkopuolella. Mun mielestä tänään meillä oli tosi hyvät aamutreenit, oli hyvä fiilis ja kaikilla oli hauskaa. Meitä on täällä näitä
eri lajien valmennettavia, niin mun mielestä siitä on ehdottomasti vaan hyötyä, että näkee erilaisia ihmisiä ja urheilijoita ja miten ne toimii ja millä tavalla ne liikkuu. Myöskin sit, niinku tasoeroja silleen, että missä on vielä kehitettävää ja missä ei. Mun suosikkiharkat on, että pelattaisiin säbää, miten me täällä useasti pelataankin. Ja sitten tehdään joku hyvä punttitreeni esimerkiksi jaloilla. Hi, I'm Kanaha from Japan. Hi, my name is Mihalina and I'm an exchange student from Poland. Hi, I'm Maria or I'm Jimena from Argentina. I'm being an exchange student in Keravanluki. I've been in this school for about 8 months, so I've been the whole school period. This has been a really amazing experience. In the school, they help you throughout all the process in English and in Finnish. They try to make it as understandable as possible. Also, what I like is the amount of projects and how students and all the student people care about the other students. They have a lot of projects at, for example, bringing coffee so the students can talk about how are they feeling. They also have a lot of people to talk to. And finally, I of course love the free lunch and how they care about people here. Joo, mä oon Viljami Heiskanen. Mä oon tosiaan Keravan lukion vanha opiskelija, valmistunut tuossa pari vuotta sitten. Ja, mä oon ollut aika voimakkaasti mukana tässä Tansania-projektissa. Se mikä meillä oli siinä, kun lähdettiin rakentamaan, niin alettiin myymään täällä muutamia kahvilatuotteita ja sitten myytiin myöskin ikään kuin puita sinne Tansanian metsään. Mä pääsin itse 2019 syksyllä sinne Tansaniaan paikan päälle ja se oli tosi silmiä avaava kokemus. Se iloisuuden määrä, vaikka oli vaikeat ja haastavat olosuhteet, oli tosi silmiä avaava.